Tein tässä vaihtokaupan. Kun mä tarvitsen tällaista johtoa ja kaveri tarvitsee tällaista paksumpaa, niin mä nyt sitten tein tällaisen ratkaisun, että annetaan kaverille tästä vähän se tilalle. Ollaan vähän reiluja, annetaan nyt tosta ton verran ylimääräistä. Nyt mä en tarvitsisi saada tää sitten jotenkin poikki. Poikki tää johto tästä. Vittu, että onkin. Tää on vähän jämerää. Rontti, voisit sä olla varastamatta niitä ruokia. Niin mä tiedän sen, että siellä se nenä taas käy. Siellä se Rontin nenä taas käy. Sanahan, että on vähän pienet nää leikkurit, ei tuu siistiin jälkeen, mutta tässä kohtaa niin kaveri joka tapauksessa tekee uusiksi. Ei siinä enää hirveesti ole sitä johtoa mullakaan ton verran enää. Nyt on kovasti rakennettu, mutta tossa pitäisi kuulemma kaverin saada tehtyä vähän se juttuja, niin viedään tälläin pätkä sitten johtoa siihen. Pitäisi saada yksi lamppu laitettua ja toi sähköpiano, niin ei nyt ihan vittu tätä kolmivaihin johtoa viittisi siihen laittaa. Viedään toi pätkä toverille. Tällaista tänään täällä Pasiraadion esikammiossa. Mä en tarvis lähteä nyt tekemään pieni kytkentä. Tässä on luumiat ja sun muut. Näähän nyt sitten olis niinku toiminnassa. Näs. Katso tätä hommaa. Homman nimi on se, että Et. Vittu, pitäisikö mun nyt ottaa, että mulla on no jossain kuorintapihditkin olis, kun en tiedä missä ne menee. Eli tohon tulee rasia, tohon tulee katkasin ja sit tässä on vielä sellainenkin juttu, että mitenköhän tän oikein nyt tekis? No, täytyy mahtuisko tonne vakoliitin väliin? Hyvä kai se mahtuu. Jatketaan harjoituksia.